Heippa! Se olisi LPS Daisy Wine täällä. Ja joo! Ensinnäkin mun tiedotusta teille kahdesta asiasta. Mun nimestä. LPS Daisy Wood. Mä en ole aikonut matkia LPS Daisy Päviä. Mä en matkinut sitä. Mä en edes tiennyt silloin, kun mä kirjoitin tätä nimeä, että se laikana vaan olemassa. Siis mä menin muuten massalle. No en mä nyt ehkä muuta tätä kuitenkaan, kun eihän tässä ole kuitenkin LPS Daisy Päivä. No sama se LPS Daisy, mutta se on se Pal. Mulla on Wind. Ja joo. Ja sitten toinen asia. Että jos katsotte semmoinen, sitä olen maininnut ensimmäisessä videossa samasta LPS Friend-hommasta, missä on profiilikuvassa tällainen kissa ja sitten semmoinen tämä koira. Tämä kissa ja tämä koira. Se on siis mun kaverin kanava ja siellä on yksi sarja, joka ei ole pelottava. Ja sit se lyhäri on meidän mielestä tosi hyvä. Mut siis siellä on muutama video, että jos kiinnostaa, niin käykää ihmeessä katsomassa siellä. Ja joo, ei mulla sit oikein muuta tässä ollut. Ja mulla ei välttämättä ole hirveästi sarjoja, koska mun siis toi videokamera, se ei niin kuin aina julkaise niitä YouTubeen, joten ei mun muuta. Ja siis mä saatan lähetellä tänne semmosella Videostar-ohjelmalla musiikkivideoita, jotka on semmosia lyhyitä, mutta ei mun muuta, ei moikkaa!